niinku... Aapo, muistatko se Bombermani? Muistatko sen peli? Muista. Bombermania? Okei, Hiska, mä selitän sulle nopea, että varo tätä vitu ikkunaa, muuta sun ei tarvitse tietää. Tää on midist, siellä on sit oikein... MITÄ VITTUA?! GADEM! Ai, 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 ai. MIKÄ VITU GRITTI?! Noni, mä kuolin. Vitun siistiä, vitun siistiä. Ai saatana. Mii. Attention to the designated grid zone. Yeah. Mitä? Äijä lentää täällä.